että tämmönen tapaus. Mitä siitä? Poliisi passi teidät mielentilatutkimukseen, kun hän rupesi kuulustelussa väittämään, että te ette ole presidentti. Mutta enhän minä olekaan residentti, enhän. No ette tietenkään. En tietenkään. Ymmärrän. En ainakaan tänään. Ei se olekaan. Siinä kuulitte. Kuulin. Tota se on höpöttänyt koko aamu. Tämä on lääketieteen kannalta erittäin mielenkiintoinen tapaus. Jos tänne tulee joku ja väittää olevansa Napoleon, se on aivan ymmärrettävää, sillä silloin hän on hullu. Mutta mitä se semmoinen, että joku väittää, että te et ole presidentti, kun ette kerran ole? Niin just! Kun ei ole, niin ei ole. Eikä tule. Aivan. Sehän tässä juuri ongelma onkin näin psykiatrin kannalta. Jos tänne tulee joku ja sanoo, että hän ei ole Napoleon, niin mitä minä siihen sanon, kun hän ei kerran ole? Aivan. Hulluhan semmoinenkin ihminen tietysti on, mutta millä tavalla? Se oli osuvasti sanottu. Sitä minä juuri tarkoitin, että mitä ihmeen lääkettä sille pitäisi antaa, kun ei tiedä minkälainen hullu. Vai hullu? Kuulkaas lääkäri, minä olin niin rikas, että minä ostan koko tämän sairaalan ja puran sen ja rakennan tilalle kaatopaikan. Ai kaatopaikan? Just niin. Ai jahas. No siinä tapauksessahan potilasta ei enää tarvitse siirtää mihinkään, vai hän voi jäädä suoraan tähän kaatopaikkaan. Jaha, tuo pannaankin mieleen, turpahuur. Tuota. Jos joku väittää olevansa Napoleon, eikä ole, niin löytyykö semmoisen hulluuteen lääkettä? No siihen on lääkettä vaikka minkälaista. Hyvä. No tehtäänpä sitten niin, että minä väitän hänelle olevani residentti ja hän väittää, etten ole. Niin silloin me voidaan käyttää tätä tunnettua hulluuslääkettä. Tuo loistava idea. Diagnoosi on silloin selvä, minä pääsen tästä kiusallisesta tilanteesta. Olisi se minulle psykiatrina hirveän noloa, että minä en tietäisi, minkä laji hullu itse kukin on. No sitähän mä justiin tarkoitan. Nyt ei muuta kuin lyötään piikillä riittävät ropit pyllyyn, niin eiköhän se siitä tokene. Hyvä on. Minä pistän piikin heti. Hyvä. Ja minuahan ei pistä. Kyllä pistetään, teillä on kulkutauti. On vain. Kyllä on. Olkaa hyvä, kääntykää ympäri. Jaha, no siinä tapauksessa, minkälainen kulkutauti? Hirveen kauhea kulkutauti, sen oikein näkee, miten se kuleksii. Mm-hmm. Nyt se on takaraivossa, nyt se on lapaluissa, nyt se on umpisuolessa, nyt se on pyllysäkkiä pihkiä sinne. Selvän teki. Hän on kohta ihan rauhallinen, erittäin miellyttävä ja hyvin lempeä. Hänet voi viedä kotiin. No mitenkäs vuoristoneuvos on nyt noin hyvällä päällä? Olo on tosiaan niin rauhallinen ja aurinkoinen. Lääkäri antoi minulle kulkutautin lääkettä. Johtaiskohan se siitä? Ai kun minä en ole huomannutkaan. Olikos teillä sitten kulkutauti? No oli. Ai. Onneksi Uuno huomasi, missä se tauti kuleksi. Ja ne sai sen pysähtymään keskelle pyllyä. Jaha.